meillä on Pöyryn kanssa pitkä hyvä yhteistyö tässä nimenomaan jätevesipuolella ja myöskin tämä Presto-hanke ja sitä edeltänyt Pure-hanke on jo semmoisia, missä Pöyry on toiminut meidän teknisenä konsulttina ja nyt myöskin kun tämä tapaus fosforit on tullut julkisuuteen, niin Pöyry on myös tässä erittäin ansiokkaasti ja nopealla aikataululla antanut meille näkemyksiä siitä, että mitä tälle päästölle voitaisiin tehdä ja hyvä yhteistyö meillä on takana. Eli Jaana pyysi minua kertomaan jonkun verran säätiöstä. Mä luulen, että kaikki tästä tuntee meidät aika hyvin, että mä käyn aika nopeasti kyllä nämä läpi. Eli kuten tiedätte, kulttuurisäätiö, joka on perustettu vuonna 1992 ja tehnyt tämmöistä niin kuin julkaisutoimintaa ja myöskin tällaista historiapuolen toimintaa, keskittynyt erityisesti suomalaisen merellisen kulttuuriperinnön vaalimiseen. Ja ehkä siinä sitten se heräte on ollut sitten tämä Itämeren huono tila, mitä meidän hallituksen puheenjohtaja, joka on täällä paikalla, Juha Nurminen, on itse omalta kesämökiltään tarkkailu itäisellä Suomenlahdella. Ja siitä tuli Juha sulle se heräte, että nyt on ihan pakko tehdä jotain. Ja tämä säätiö tavallaan tarjosi sellaisen hyvän pohjan käynnistää jotain aika kunnianhimoistakin. Mä oon tullut tähän säätiön töihin vuonna 2005. Ja silloin tämä oli kuitenkin semmoinen aika pieni kulttuuripuolen säätiö Suomessa, jolla ei ollut mitään referenssiä tältä kentältä. Ja mä oon nähnyt myös sen alkutaipaleen, jolloin tavallaan tuli semmoinen vähän hullu yrittäjämäinen idea, mikä tuli hyvin paljon säätiön hallitukselta, että nyt tehdään jotain ihan oikeaa ja konkreettista. Ja vähän mä kattelin, kun mä tulin sinne töihin, että onko nämä nyt ihan tosissaan, mutta kyllä mä sitten huomasin parissa vuodessa, että tosissaan ollaan. Ja se on ollut kiva myöskin olla töissä semmoisessa työpaikassa, missä niin kuin ollaan tosissaan ja aiotaan tosissaan myöskin saada aikaiseksi eikä vaan puhua. Ja meillä on tuossa meriympäristöpuolella siis 2 toimintalinjaa. Meillä on nämä rehevöitymiseen liittyvät hankkeet ja sitten meillä on tankkeriturvahanke. Ja mä puhun nyt tietenkin erityisesti näistä rehevöitymishankkeista tänään tästä Valko-Venäjästä. Mä en tätä oikeastaan meidän hallitusta sen enempää sivua, enkä meidän säätiön organisaatiokaavioita, mutta sanotaan, että meillä on semmoinen vahva hallitus, jossa on semmoisia niin kuin politiikan ja elinkeinoelämän hahmoja, joilla on erittäin hyvät linkit joka puolelle. Ja tämä auttaa sitten meitä aika vähän mitä operatiivisia säätiöillä. Meitä on itse asiassa ainoastaan 8, kun meitä nyt on yhteensä tällä hetkellä. Mutta tämän hallituksen turvin niin pystytään sitten tekemään asioita. Sitten meillä on myöskin tämmöiset neuvonantajaryhmät tavallaan, jotka ne on vapaaehtoisesti töissä meillä ja auttaa meitä. Ja se myöskin tavallaan lisää sitä meidän verkottumista ja yhteyksiä ja taas auttaa meitä niissä operatiivisissa asioissa eteenpäin. Ja nämä meidän ympäristötoiminnan periaatteet, tämä on ehkä se, mikä erottaa meidät aika monesta muusta toimijasta tällä kentällä, ainakin säätiökentällä, on se, että meillä on hirveän konkreettiset tavoitteet. Meillä on tämmöinen niin kuin mitattava vaikutus Itämeren tilaan tavoitteena, mitattava ympäristövaikutus. Ja esimerkiksi mulla on semmoinen niin kuin agenda, että mun pitää vähentää tuosta merestä 2500 fosforitonnia tässä 3 seuraavan vuoden aikana vielä, että mulla on vähän niin kuin hommia edessä. Samoin tuossa tankkeriturvapuolella meillä on hyvin konkreettinen tavoite, eli että me halutaan tämmöinen uusi ennakoiva ensipalvelu. Se on tämmöinen vähän niin kuin, voisi sanoa, merten lennonjohtojärjestelmä. Tämähän on se, mikä maalikoille aina tulee, kun puhutaan näistä, että minkä takia ne öljytankkerit törmäilee toisiinsa ja kiviin. Ja miksei siellä voisi olla semmoista niin kuin lennonjohdossakin. Ja tämä on tavallaan pikkasen semmoinen juttu, mitä ollaan nyt sinne tuomassa meriliikenteeseen myös. Mutta todella tässä rehevöitymispuolella on 2500 fosforitonnin vähenemä vuoteen 2015 meillä tavoitteena. Ja tämä hahmo tässä kuvassa, niin en tiedä kuinka moni tuntee, mutta se on Felix Karmasinov, joka on Pietarin vesilaitoksen johtaja, kenen kanssa me tämä meidän Pietarin projekti saatiin viime kesänä päätökseen, eli 1000 tonnia saatiin pois viime kesänä vuotuista kuormaa Itämerestä, ja hän sanoo siinä, että ei kuulkaa kiinnosta mikään Dermovoja Itämereen, ja tuo Dermovoja on vähän semmoinen, että mitä nyt sanoisin, se on niin kuin paskainen suomeksi, että sitä kuulemma mainosta monikaan ei ollut tajunnut sen takia, kun siinä lukee, mutta Felix siis sanoo, että häntä ei kiinnosta likainen Itämeri toisin sanoa, ja se on tuon mainoksen juju. Eli tähän rehevöitymiseen sitten, tämä on nyt varmaan kanssakin
täällä on ympäristöasiantuntijoita varmaankin suurin osa paikalla, että tämä on teille kaikille tuttua tietoa, että mistä se tulee se rehevöittämä kuormitus Itämereen. Ja niin kuin näette näistä piirakoista, niin se suurin osa kuormituksesta tulee tämänhetkisen tiedon mukaan hajakuormituksesta. Tosin nyt kun on tullut näitä tämmöisiä fosforiitteja, niin kieltämättä itselläkin on alkanut vähän mietityttää, että onkohan tämä piirakka nyt ihan sitten kuitenkaan oikein rakentunut. Että jos näitä vielä tulee lisää tämmöisiä isoja pistekuormittajia, niin kuka tietää, mikä tämä oikeasti on. Mutta tältähän tämä tänä päivänä nyt näyttää, että suurin osa olisi jo tuolta hajapuolelta. Ja se tarkoittaa siis sitä, että myöskin tuossa pistekuormituspuolella on saatu aika paljon aikaan. Tarkoittaa, että on saatu paljon esimerkiksi jätevesien puhdistusta tehostettua viime vuosina. Ja miten meidän säätiö näkee tämän koko kentän, niin me nähdään hirveän paljon tämä niin kuin mahdollisuus avaruutena, että mitä voisi tehdä eri jutuille. Ja no minkä takia me ollaan tähän fosforikuormitukseen nimenomaan keskitytty on se, että se on sinilevien kannalta se avainravenne. Ja myöskin sen takia, että siellä on semmoisia niin ehkä helpommin löydettävissä semmoisia toimia, mitä meidän tyyppinen säätiö voi tehdä. Ja myöskin semmoisilla kohtuullisilla kustannuksilla. Ja mä oon kuullut myöskin Helcomista nyt tämmöistä alustavaa tietoa, että se fosfori on nähtävästi vieläkin merkittävämpi ehkä Itämeren ekosysteemin kannalta, kun on tähän asti ajateltu, että on kuultu, että ehkä että oikeilla linjoilla ollaan tässä. No nämä pylväät niin kuvastaa sitä, että millaisia fosforikuormituksen vähentämismahdollisuuksia meillä on tässä alueella. Ja tuo ensimmäinen 1000 tonnin pylväs, niin se on se Pietarin fosforinpoisto, mikä on nyt tavallaan jo tehty. No sitten tämä seuraava pylväs on tosi tärkeä juttu kanssa, on se, että mikä merkitys sillä on, että nämä uudet EU-jäsenmaat, Baltia ja Puola, saadaan EU-tasosta Helcom-suosituksiin. Ja tässähän on semmoinen juttu, että tämä EUn jätevesidirektiivi sitoo juridisesti maita, mutta Helcom ei sido. Ja se me nähdään meidän käytännön työssä, niin kuin Juha jo toi esille, että me nähdään jopa semmoista nyt, että kun tuli talouskriisi, niin maat, muun muassa Baltiassa, mennään takaisin siihen EU-tasoon jätevesien puhdistuksessa, vaikka oltiin jo päästy Helcom-tasoon. Ja tämä on kaikki semmoista ikävää, mikä pitäisi nyt kyllä poliittisella tasolla saada hoidettua kuntoon. Mutta siellä tuo punainen pikku laatikko kuvaa sitä meidän omaa osuutta tuosta kakusta. Eli tuo kuvaa sitä, että me ollaan tekemässä myöskin näissä maissa työtä, joka tähtää siihen, että nämä pääsee nämä maat tuohon Helcom-suositukseen. Ja se on nimenomaan nyt Riiassa ja Jurmalassa ja Puolassa Szczecinissä ja Gdanskissa ja Virossa Kohtla-järvellä, missä me tätä työtä tehdään. No nyt tuo fosforinpoisto Valko-Venäjällä, se on arvioitu Helcomissa, että siinä olisi 1500 tonnin potentiaali. Ja siellä meillä on meneillään, tuo on vähän liikahtunut tuo laatikko, mutta meillä on siellä meneillään nyt hankkeita semmoisen ehkä 600-700 tonnin edestä. Ja se on nyt tosi merkittävä juttu Itämeren kannalta. Sitten on tuo Leningradin alueen jäteveden puhdistus. Siellä meillä on Viipurissa ja Hatsinassa meneillään hankkeet. Siellä on semmoinen 400 tonnin potentiaali vielä olemassa Syken mukaan. Alusten fosforipäästöt Itämerellä 120 tonnia. Eläintilat Leningradin alueella. No, siellä on semmoinen, nyt uusimpia arvioiden mukaan, semmoinen 30-60 tonnin valuma, mikä sieltä tulee Itämereen. Tästähän on esitetty valtavan iso ja on sanottu, että tämä nyt mitätöi kaikki Pietarin jätevesien puhdistustyöt ja tältä tulee tuhansia tonneja. Se ei toki pidä paikkaansa. Siellä on varastoitunut siihen lantaan tuhansia tonneja. Mutta Itämereen onneksi valuu tällä hetkellä aika vähän. Ja meillä on myös sillä puolella nyt ensimmäinen hanke alkamassa, vaikka se nyt tässä kuvassa vielä näy. Me ollaan Udarnikin eläintilan vuotavia lanta-altaita tyhjentämässä. Sitten on tuo fosforit-lannoitetehdas, mikä on nyt se 1000 tonnin ennen tuntematon päästö, mikä on tuossa viimeisenä tuossa meidän mahdollisuus avaruudessa. Eli tästä jätevesien käsittelystä yleisesti, niin mä ehkä hyppään tästä eteenpäin. Mä sanon vaan sen, että siellä on huomattavasti vielä potentiaalia jäljellä. Eli siellä on noin 4600-6000 tonnia vielä fosforinpoistopotentiaaliakin jäljellä. Ja kun meiltä usein kysytään, että miksi te ette tee maatalouden suhteen mitään, että siellähän se on se iso osa sitä kakusta, niin se syy on se, että tällä meidän aikajänteellä, millä me toimitaan, niin me ei nähdä, mitä siellä voisi tehdä, koska nehän on poliittisia kysymyksiä. Ne liittyy siihen, mitä tuotetaan ja kuinka paljon. Ja ne asiat päätetään hyvin paljonkin
Brysselissä ja osittain meillä kansallisesti, ja niitä ohjaa maailmanmarkkinahinnat. Ja meidän säätiö ei näe, mitä konkreettista me voitaisiin saada aikaan siellä. Ja sen takia me nähdään, että tämä on semmoinen potentiaali, mihin nyt kannattaa tarttua, koska tämä voidaan tehdä ja tämä on tehtävissä. Ja siksi me tehdään tätä työtä. Tämä meidän tavoite tulikin jo selväksi, ja Pietarista puhuttiin jo. Ja sen verran vielä siitä, että se Pietarihan oli ympäristövaikutuksilta Itämeren suurin ympäristöhanke tähän asti, jos katsotaan ihan vähennettyjä tonneja. Ja kuitenkin se pystyttiin tekemään 5 miljoonalla eurolla. Että tämmöisiä mahdollisuuksia kun löytyy, niin niihin kannattaa ehdottomasti tarttua. Sitten Valko-Venäjää, mistä minun pitikin tänään puhua. Tämä on kuva Vitebskin jäteveden puhdistamolta sumuisena talvipäivänä. Ja tämä on nyt sitä työkenttää, missä me painitaan seuraavat 3 vuotta yhdessä Pöyryn kanssa.